No, Anna täällä moi, sun artisti äänikoutsi ja musaope. Tänään me seikkaillaan mulle aivan vierailla vesillä, nimittäin turkkilaisessa musiikkiskenessä. Vuorossa on ensireaktio Sertab Erenerin liveveton kappaleesta Aşk. Siinä kaikki, mitä mä tällä hetkellä tiedän, mutta kohta olemme viisaampia. Aşk kaç büyümden, aşk dön ölümden, aşk bir sebepten, gel gir dünyama. What? This lady is definitely classically trained. Aşk dön ölümden, bir sebepten, gir dünyama. Aşk dön ölümden, geç tenimden, gel gir dünyama. Her vibrato is just so controlled and consistent, like honey to my ears. Aşk vur yürekten, aşk yak gönülden, aşk geç tenimden, gel gir kanıma. Aşk dön ölümden, bir sebepten, gir dünyama. Aşk dön ölümden, geç tenimden, gel gir dünyama. Viulusolo! Yeah! Aşk dön ölümden, bir sebepten, gir dünyama. Aşk dön ölümden, geç tenimden, gel gir dünyama. Voi joku! Tuo oli varmaan melkein 20 sekuntia oikeastaan puhdasta rintapelttiä. Mutta mulle ei tullut oloa, että Sertabilta olisi loppunut happi, eikä sellaista tuntua pitäisi heti tullakaan. Pitkissä peltnuoteissa käytetään itse asiassa yllättävän vähän happea, joten tuen on
aivan ehdottomasti oltava kunnossa, jotta laulaja ei projektoi jännitystä nielun ja kurkun alueelle, ja se jännitys rajoittaa monellakin tavalla sun soundia, ja on usein kivuliastakin. Sertabin upeasta kontrollista kieli myös se, että hän piti ensin tuon nuotin suorana ja vapauttaa vibran vasta loppua kohden. Kuulostaa helpommalta, mitä se oikeastaan onkaan. Tämä fraasi on mietitty aivan loppuun asti, vieden aina tohon fraihin ja cryhin ja slide offiin tuon suuren sielukkaan nuotin jälkeen. Koskettava valinta. Gel gir dünyama. Hieno liveveto. Kerrassaan upeata. Oh, I think we've found another great storyteller here. Wow. We heard a lot of carefully thought vocal effects and dynamic changes along with a great emotional connection to this song. It's very evident that Sertab puts a lot of soul into her performance. I love the setup too. She's sitting right there with her band, making it easier to communicate with each player. The violin suited this melancholic atmosphere very well too, and it has been long since I've heard a proper violin solo, so that was refreshing. Mulla tuli ihan pari mielenkiintoista kohtaa täältä nostoihin mieleen. Aloitetaan tästä. Kaç büyümden aşkdan ölümden aşk bir sebepten gel gir dünyama. Sertab käyttää täällä alussa aika paljon happea, kuitenkin joka toinen fraasi loppuu kiinteämmin ja suoremmin, mikä toisaalta tuo aika kivaa vaihtelua muuten aika samanlaisena toistuvan melodian. Ja tuo viimeinen kiinteä fraasi osuu täydellisesti siihen kohtaan, että saadaan pyöreämmällä ja taaksepäin nojaavammalla asemalla saadaan vietyä tunnelmaa kertsiä kohti. Liuku ja dynamiikan nosto toimii tässä myös mainiosti. No jos mennään vielä vähän ajassa taaksepäin. Bir sebepten aşkdan. Sertabin vibraatto heittää tällä mielenkiintoisesti välillä päääänen puolelle. Tämän treenaaminen on ehkä helpoin aloittaa ihan vaan kokeilemalla, millaisen tuloksen sä saat, kun nostat hieman kieltä nuottia laulaessasi. Leuan aseman muuntaminen auttaa tässä myös. Pakko myös mainita nuo lyhyet visiitit päääänessä juuri ennen kertsiä. Tuollaiset nopeat äänihuulimassalekittelyt on hienoja mausteita, kun niitä osataan käyttää oikeaan aikaan, oikeassa paikassa. Ja siis hei, me ei voida sivuuttaa tätä taianomaista siirtymää. Wow, seamless.
I love the way she started preparing for this shift well in advance by shifting her placement back and then went from ah to ooh. It's not ah, it's ooh, which really enhances that rich operatic resonance she has in the chorus. Also, look at that relaxed jaw and the support she's constantly keeping in check. And since I mentioned her jaw, look at the difference. When she moves back to the verse, or I believe what is called verse in the song. Okay, let's go there. Now she's singing is an octave higher, mostly using her chest voice, but instead of classical shape and placement, she's absolutely rocking that modern and twangy placement with her cheekbones more lifted. Here she keeps her vibrato in her chest voice, which all adds up to the huge dynamic shift from the first verse compared to the first verse. Mikkitekniikka on myös kunnossa, koska nuo ovat kovia nuotteja volaltaan, joten hän on otettava etäisyyttä mikrofoniin, ettei ääni särje. Skipataan se iso nuotti, jonka mä jo tuossa ensikuulemalla noteerasin, ja puhelinkin siitä, ja mennään ihan tänne loppuun. Sertap on ikään kuin uuvuksissa, kaiken tuon sielua raastavan myllerryksen jälkeen. Ensin hän suorastaan tuhlailee tietoisesti happea. Etenkin fraasien loppua kohden luoden hengästyneen kuvan hän kuitenkin lisää äänihuulikontaktia ihan tuonne viimeiseen fraasiin, pitäen äänihuulimassan keveänä ja volyymin pienenä. Happea. Happea. Kiinteä. Upea, äärimmäisen hienosäädetty ja kontrolloitu lopetus ja esitys kokonaisuudessaan. Mitä mieltä sä oot tästä vedosta ja mun reaktiosta siihen? Tuu jakamaan kommentteja tonne kommenttikenttään ja heitä mulle uusia reagointiehdotuksia reagoitaviksi. Muistathan myös tykätä tästä videosta, klikata sitä kelloikonia ja tilata mun kanavan, niin et myöhästy mun ensi viikon reaktiovideosta ja sen ensi ilta chatista. Nähdään toivottavasti siellä. Moi moi!